Mä aloitin Haidon Kumdon, koska mun piti löytää uusi laji entisten harrastusten tilalle ja päätin kokeilla jotain ihan uutta. Jotain, mistä mulla ei ollut minkäänlaista kokemusta eikä tietoa aikaisemmin. Aloitin Haidon Kumdon harrastamisen poikieni innoittamana. Laji sopii erinomaisesti kaikille. Mä tulin Haidon Kumdoon, koska mun kaverit suositteli monta vuotta mulle, että mun pitäisi kokeilla, ja ilmeisesti he tiesi mistä puhuu, koska mä oon ihan tosi innoissani. 2 vuotta oon harrastanut. Tämä laji antaa mulle aina 1,5 tuntia sellaista lepoa kaikesta muusta asiasta, mikä pyörii päässä. Täällä mä ajattelen ainoastaan niitä tekniikoita, joita me harjoitellaan. Se on aika harvinaista nykyään, että pystyy ja saa keskittyä 1,5 tuntia vain yhteen asiaan. Opit Haidon Kumdossa miekan hallintaa ja saat paljon mukavia kavereita. En olisi uskonut, että musta tulee kamppailulaji harrastaja urheiluseurassa yli 40-vuotiaana, mutta niin vaan tässä pääsi käymään. Lämpimästi suosittelen ihan kaiken kuntoisille. Kansi kokeilla, mitä voi tehdä omalla tasollaan. Mun mielestä sun kannattaa tulla kokeilemaan Haidon Kumdoa, koska tää on paljon muutakin kuin liikuntaa. Mä oon sanonut, että tää tuntuu vähän siltä niin kuin aivoja hierottaisi sisältäpäin. Tää tekee päälle niin hyvää. Tää sopii tosi monenlaisille ihmisille ja jokainen voi tehdä täällä sillain kun itse pystyy. Jos on jotain rajoitteita tekemisessä, niin voi tehdä aina sen mukaan. Haidon Kumdon harrastaminen on antanut minulle monipuolista liikuntaa, haastavaa ja tavoitteellista treenausta ja mukavia kavereita.